Terve! Minä olen Oona ja tuossa takana näkyy retkivilla. Eli retkeilyauto, joka on vuokrattavissa Muoniosta. Ja tällähän on myöskin meillä toinen auto, Matkavilla. Sen esittely löytyy eri videosta, tehty muutama vuosi sitten. Ja tämä retkivilla on tullut meille reilu vuosi sitten, mutta tästä on jäänyt tekemättä esittely, niin otetaanpa nyt, kun on näin komea päivä ja tässä jo pikkuhiljaa varustaudutaan tähän tulevaan kesäsesonkiin, niin auto alkaa olla siinä mielessä esittelykunnossa. Taustalla näkyy myöskin meidän Benjami-poika, eli ihan niin kuin meillä itsellä koirat kulkee matkassa, niin myöskin jos sulla on koira tai koiria, niin ne ovat tervetulleita myöskin majoittumaan. Me ei oteta lisämaksuja niistä ollenkaan. Kissoja saa myöskin tulla. Niitä ei ole vielä ainakaan retkivillassa kertaakaan ollut. Jotkut on enemmän allergisia kissoille ja muuta. Niin tietenkin, jos jonkin lemmikin kanssa vuokraat auton, niin muistathan sitten kertoa, että minkälaisen kaverin kanssa reissuun lähtee, niin tietää sitten kertoa mahdollisesti seuraaville kyselijöille. Mutta otetaanpas kamera toisinpäin. Eli täältä löytyy tuo meidän retkeilyauto. Se on Fiatin pohjalla ja Knaussin tommonen 60-vuotis erikoisvarusteltu versio. Kerrelläänpä vähän täältä ensin ulkopuolta. Tämä on tässä meidän pihalla Muoniossa tosiaan, missä me huolletaan aina vuokrauksien välillä autot ja sitten tehdään kaikki muut jutut, niin tämä on semmoinen paikka, missä sitten myöskin jos tuutte omalla autolla tänne vuokraamaan, niin saatte oman auton jättää tänne pihalle. Tämä on tämä Knaussi. Tämä on tämmöinen korkea versio, eli siellä mahtuu ihan tosi hyvin olemaan seisoma korkeudessa. Tilaa löytyy hyvin ja tässä perässä on 2 hengelle pedit. Tavaratilaa oikein hyvin ja sitten tuolla matkustamon päällä tuolla ylhäällä, niin siellä on vielä 2 pedit. En suosittelisi 2 aikuiselle. 2 lapselle menee, mutta sanotaan, että sitä teiniästä eteenpäin, niin kyllä niin kuin maksimissaan 1, niin sitten siellä mahdollisesti jopa nukutaankin, eikä vaan tapella. Peräovista tosiaan tässä pääsee katsomaan kaikki, tuolla on kaasut, löytyy täältä sivuluukusta. Ja vaikka kesää yleensä mennään vuokralle, niin varsinkin jos Norjaan menee, niin siellähän on kyllä aika monesti semmoiset kelit, että ei tiedä tarviiko lämmitintä vai ei. Tässä autossa tarvitaan kaasua ainoastaan ruoanlaittoon. Eli lämmitys tapahtuu dieselillä, tuolla on Truuman lämmitin, tai sähköllä, että jos on leirintäalueelle menossa tai kaverin pihaan, niin sähköllä tietenkin lämpiää myöskin. Ja mitäs tässä? Tuolla on markiisin aukaisuveivi. Eli täällä on sivumarkiisi ylhäällä. Siellä on myöskin, jos näkyy kunnolla kattoa, siellä on kattotelineet, että jos tarvii jotakin sellaista kuljettaa, niin sitten siitä kannattaa kyllä olla yhteyksissä. Meillä on semmoiset tikkaat, että tonnekin ylettää, mutta tonne ei niin kuin, ilman apuvälineitä tonne ei kyllä saa mitään tavaraa kyytiin. Sitten tässä on 2 pyörälle pyöräteline valmius. Ja valitettavasti 2 sähköpyörää tai 2 fatbikea siihen ei saa. Eli painoraja tulee vastaan sähköpyörissä. Ja sitten tuo renkaan leveys noissa fatbikeissa. Eli periaatteessa gravelit, perusmaastopyörät, semmoset sopii kyytiin ihan hyvin. Ja sitten täällä kun mennään sisälle autoon, sivuoven kohdalla täällä on sähköinen porras. Ja apupoika on mennyt tänne jo katsomaan, että mihin me lähdetään. Oikein innokas kaveri matkustamaan. Kääntöpenkit on nämä etupenkit. Siellä on hallintalaitteet, löytyy ihan tosi hyvin käden ulottuvilla kuskille. Android-auto, musiikki, medialaite, pikku inverteri, ei mahdottomia anna, mutta kuitenkin jotakin. Eli jos ei olla sähköverkossa, niin silloinhan ei noin normipistokkeet toimi, mutta tuo inverteri antaa vähän sen sitten esimerkiksi vaikka läppärille tai kameran
jos tarvii, että on tuommoinen laturipää tarvitaan. Sitten on tämä pöytäryhmä, siinä on 2 istuinpaikat ja ihan kunnon 3-pistevyöt. Pöytä liikkuu, eli tämä on semmoinen, minkä saa jopa pois, jos haluaa, tai sitten tässä pystyy tätä säätämään. Ei välttämättä silloin, kun kuvaa toisella kädellä, niin ei onnistu ihan niin hyvin kuin sitten, kun 2 kädellä ottaa. Ja täällä on myöskin pikkunen jatko-osa tässä pöydässä. Katsotaan, onnistuuko tämä 1 kädellä. Eihän se tietenkään onnistu, mutta täältä nousee tai kääntyy tämmöinen. Eli sitten kun on käännetty etupenkit, niin tuosta saa vielä sitten kivasti lisätilaa, jos vaikka 4 hengelle tarvii kattaa tähän aamupala tai ruokajutut. Ja sitten tässä tosiaan löytyy myöskin isofiksi. Ja kun tämän pöydän saa pois, niin tähän mahtuu aika isokin turvaistuin. Ja jos on semmoinen, mihin tulee jalka tonne alas, niin sen saa sen jalan tonne noin. Ja tätä pystyy myöskin levittämään tätä penkkiä. Eli jos tässä tarvii 2 matkustaa, niin tosta saa pikkusen istuinleveyttä, niin ei tarvi ihan olla niin kuin toisen kyljessä kiinni. No sitten on tämä keittiö. Täällä on oikein hyvin, ensinnäkin täällä on säilytystilaa tosi hyvin. Täällä on 2 polttimon kaasuliesi. Kunnon syvä hana, allas. Tiskivettähän tietenkään ei sillä lailla, että sitten täytyy erikseen olla lämmitetty vesi tai sitten niin kuin näppärästi monesti, niin pystyy keittää pikkusen lämmintä vettä kaasuhellalla, niin sillä saa aika hyvin sitten yleensä vähän rasvasemmatkin tiskit sitten pois, jos ei leirintäalueella ole. Ja sitten on tosi leveät laatikot. Täältä löytyy ruoan laittoon, eli ruokailuvälineet, sieltä löytyy ihan kunnolla, löytyy kupilkan haarukoita, veittiä, lusikoita, löytyy tavallisia metallisia, sitten löytyy juustohöylää, kuorintaveistä, purkiavaajaa, kaikkea muuta sellaista pientä, mitä saattaa tarvita, ja sitten ruoanlaittoon löytyy kaikki kauhat, kapustat, kunnon kokkiveitti, pikkuveitti tuolla, että hedelmiä jos tarvii vaikka pientä varten. Ja tuolla on vielä tuommoinen kuivausalusta tiskeille. Sitten täällähän autovarustuksessa löytyy totta kai myöskin kattilat. Siellä on isompi kattila, pikkukattila, siivilä, tuommoinen paistokasari, missä on kansi. On valmiina jo vähän noita pakasterasioita, että jos ruokaa vaikka jää, niin voi laittaa sitten jääkaappiin. Ja sitten 4 hengelle löytyy kupilka-astiat. Siinä on kupit, matalat lautaset, syvät lautaset ja leipälautaset. Ja alempana täältä löytyy sitten, siellä on tiskausta varten, eli sinne voi likaiset astiat laittaa suoraan tonne halutessaan. Siellä on tiskiharja, tiskiainetta, tiskiliinaa, roskapusseja. Ja sitten tänne on vähän jäänyt edellisiltä, niin teetä, mausteita, pikkusen tuommoista pikakahvijuttua. Ja kahvin keitintähän tässä ei ole, eli kahvit kannattaa ottaa tuommoisissa annospusseissa tai pikakahvijauheella, keittää veen tuossa noin, niin sillä pääsee helpoimmalla. Ja sitten on tosi hyvin tilaa teidän omille kamppeille, mitä tarvii, kuiva-aineita pitää. Täällä on myöskin säilytystilaa tuossa pikkuhyllyissä. Ei mitään, sanotaan, että rikkoutuvaa kannata laittaa, koska aina ajon aikana, jos on jotakin tuommoista, niin ne on aina sitten riskissä lähteä. Ja sitten löytyy vielä iso kaappi täältä, mihin laittaa kampetta. Eli sähköt, lämmitysjärjestelmät, nuo aina, mitä täällä on näitä ohjauspaneeleita, niin nämä opetetaan aina sitten ennen kuin reissuun pääsee, että miten ne toimii, mitä niistä ohjataan. Ja tosiaan vaikka täällä on pistokkeita, eli siellä on, jos haluaa esimerkiksi ottaa lisää jääkaapin tai sitten ottaa tupakansytylaturia mukaan ja sitten on näitä pistokkeita. Eli tupakansytytylaturit, tuolla on tosi hyvin, tuolla on USB-reikiä löytyy. Täällä on sekä pienelle USB-C:lle ja sitten tuo vanha USB löytyy. Tuolta löytyy USB-reikää. Niin USBit, tupakansytytylaturit,
nämä antaa virtaa, vaikka ei ole verkkovirrassa, mutta kaikki verkkovirtapistokkeet toimii vaan silloin, kun on esimerkiksi leirintäalueella verkkovirrassa. Tai sitten, että jos esimerkiksi tarvitsette uniapnea-laitteen tai jonkun muun sellaisen laitteen mukaan, mikä tarvii oikeasti vaikka yöksi olla kunnon verkkovirrassa, niin sittenhän meiltä saa vuokrattua mukaan aggregaatin. Sitten jääkaappi on tosi hyvän kokoinen. Tänne mahtuu useampi maitopurkki, limsapullo pystyyn, vähän pienempää jotakin juttua, hyllyjä. Täällä on tämmöiset käännettävät pidikkeet, että se toppaa sieltä sitten tavaraa tuolta. Hyvät vihanneslokerot ja sitten täällä on vielä pakastelokero. Ja tää on sellainen, että tää toimii ajon aikana, kun on virrat päällä, ottaa akusta virtaa puskaparkissakin ja sitten toimii verkkovirralla tietenkin, jos laittaa verkkovirran. Lisää säilytystilaa. Tuolla on henkarikaappi. Sinne saa, jos haluaa. Henkareita saa meiltä, kun pyytää. Sitten on kaiken näköistä pikkukaappia löytyy sängyn alta. Siellä on säilytystilaa. Portaan alla on säilytystilaa. Tuolla on pari laatikkoa. Ja sitten on todella hyvän kokoiset säilytystilat omille vaatteille. Kaikille mitä tarvii täällä näin. Eli jos otatte vuokralle tämän, niin ei tarvi ottaa sillä lailla, niin kuin iso matkalaukku on kaikkein huonoin. Pienissä pussukoissa, kestokasseissa, repuissa, niin sitten niitä pystyy tänne siirtelemään hyvin, koska sitten taas, että sitten ne on siinä kätevästi sitten saatavilla, kun ne on pienemmissä erissä ja pystyy purkamaan. Ja jos tosiaan omalla autolla tuutte tähän meidän pihalle, niin teillä on aina hyvää aikaa siinä, kun me näytetään, että miten auto toimii, mitä tässä on. Niin aina saatte ihan rauhassa kyllä sitten pakata autoa, jättää omaan autoon esimerkiksi sitten ne isot matkalaukut tai muuta. Ja jos tuutte vaikka junalla kolariin, Muonioon tuutte sitten sieltä kolarin junalta bussilla, niin me kyllä ajetaan auto sitten tuohon Muonion seolle, mihin se bussi tulee, niin teitä vastaan aivan ilman muuta, että ei tarvitse sitten kampeitten kanssa, vaikka tämä nyt välimatka ei tässä pitkään ole, mutta helpottaahan se. Sitten on toi peti tästä, tää on aivan ihanan leveä, toi on 90 senttiä, vähän reilukin on toi puoli. Ja siinä on kyllä tilaa. Lyhyemmät ihmiset pystyy nukkumaan tuossa vähän niin kuin poikittainkin tai sitten näin pitkittäin. Ja jos on pienten lasten kanssa liikenteessä, niin siihen mahtuu koko perhe. Ja sitten täällähän löytyy vielä vessa. Mites tämä onkin pimeä? Laitetaanpa valot. Eli täältä löytyy vessa. On vesihuuhteinen vessanpönttö. Siellä on siis säiliö, mikä pitää sitten tyhjentää tarpeen vaatiessa. Tämä toimii myöskin suihkuna tämä koppi. Tuolla on suihkuverho, eli se laitetaan tuohon eteen. Lattialla on mihin menee vesi. Ja sitten suihku on täältä tämmöinen, mikä tulee täältä hanasta suoraan. Ja joko käsikäyttöisesti tai sitten tuolla on myöskin tuommoinen pidike, mihin sen suihkun saa tuonne kattoon, niin pystyy sen kanssa. Mutta tosiaan sen suihkua varten tarvii tuo lämminvesivara ja siinä ei ole kuin muutama 10 litra. Eli tämä on sitten semmoinen, että vaikka suihku on hyvinkin vettä säästävä, niin ei ole pitkien suihkujen paikka sitten, että jos haluaa lämpimällä veellä käydä, mutta monesti auttaa siinä kohtaa, kun on vaikka jäänyt jonnekin rankkasateen jäljille tai on ollut vähän kurasta, niin kyllä sillä lailla pääsee kuitenkin, että pystyy hyvinkin pikasuihkut ottamaan 2 henkeä. 4 hengelle sitten, kun oikein sovitaan, että kuka tekee mitäkin. No mutta sitten katsotaanpa vielä. Tässä on siis tosiaan auton mukana varustuksessa niin tulee aina sähköpiuhoja. Eli siinä on siis ihan normaaliin verkkovirtapistokkeeseen sopiva jatkojohto. Auton seinään tulee aina tämä
tällä pistokkeella oleva. Ja sitten siellä on vastakappale sama, nykyään leirintäalueella alkaa olla aika paljon nuo. Mutta sitten siellä on myöskin se adapteri, että se on ihan sama onko tuo vai sitten normiverkkovirta, niin virtaa autoon saa. Tuossa on semmoiset niin sanotut ajotasausrampit, eli jos on mäkinen maasto, niin siellä on 2 ramppia, mitkä voi sitten laittaa vaikka eturenkaiden tai takarenkaiden tai oikealle tai vasemmalle. Niin ei tarvitse nukkua sitten mäkisissä maastoissa. Ja sittenhän tietenkin kesällä ollaan paljon ulkona. Tuo retkeilyauto ei sinänsä ei ole iso tiloiltaan sisältä, mutta se retkeilyn paras juttu on se, että kun saa pistää leirin pihalle pystyyn, niin täällä on tämmöiset pehmeät nojatuolit, taittopöytä ja sitten tämmöinen mahtava pöytägrilli, mihin kyllä mahtuu ihan hyvin tavaraa ja se toimii ihan tuommoisella normaalilla niin sanotulla retkikaasupullolla, niin pystyy sitten tekemään. Ja tuossa on tuommoiset ritilät, mutta jos haluaa jotain vähän, sanotaan, että sotkevampaa tavaraa, niin tuohon kun pistää foliovuon, niin siinä pystyy sitten vaikka kypsentämään mitä. Jos lähtee useampi henkilö kuin 2, niin sittenhän myöskin löytyy pienempiä tuolia. Tuossa on tuommoiset pienet metallituolit, että jos haluaa ne mukaan ottaa. Mutta sitten jos haluaa hyödyntää, niin meillä löytyy myöskin tämmöisiä ihan kokoon taittuvia, todella pieniä. Siinä on pari tuolia ja sitten on tuommoinen retkipöytä. Niin ne saa kyllä mukaan, kun hoksaa vaan, että mitä tarvii ja mitä haluaa. Ja muutoinkin kaikki ne, mitä nyt sitten jossakin kohtaa on, että varsinkin jos julkisilla tulee junalla ja bussilla, niin älkää ihan kaikkea yrittäkö pakata itse. Kysykää, mitä meiltä löytyy, mitä voitte tarvita. Niin kyllä näiden kanssa avustetaan ihan mielellään. Vuokraukset tosiaan matkavilla.fi-sivuilta. Siellä löytyy minun yhteystiedot. Mulle saa aina soittaa ja kysyä, että mitä jos mielen päällä on jotakin, mikä askarruttaa. Mutta tällä on kyllä aika soma lähteä vaikkapa käymään katselemassa, että miltä se Norja näyttää.